Niin, siis Muveks tässä taas terve. Tervetuloa tämän Clash of Clans-videon pariin. Tässä videossa katsellaan vähän näitä tehtäviä, mitä täällä on. Eli mä oon nyt ostanut taas tämän Gold Passin. Ja täällä olisi vielä saatavilla tämmöistä kivaa ja tälleen. Mä koin tämän paljon vörtimmäksi, kun nuo on yleensä ollut. Niin kuin tuossa pari kuukautta taaksepäin, niin siinä on ollut mun mielestä enemmän sellaista kakkaa ja ei nyt niin hienoa skiniäkään mun mielestä. Tää King skini on mun mielestä aika semisiisti. Niin. Sekin jeesi sitten nyt täällä mun mielestä enemmän runeja ja bukkeja. Ainakin täällä loppupäässä nimenomaan. Ja mitä täällä nyt on muun muassa tapahtunut sitten niin kuin viime videon, niin ainakin noi pallot mä vedin tuossa sitä jo sitten montaa päivää, kun mä upautin ne, vedin ton Rune of Elixirin ja mitä mä väärän, no niin. Täällä niin vedin Rune of Elixirin, mä sain Elixirit tarpeeksi ja sitten mä kirjalla Book of Fightingilla uppasin sen siitä, koska palloonit on ollut tässä mun omassa hyökkäyksessä tosi hyödyllisiä ja tärkeitä, niin mä ajattelin, että ne on muuten aika tärkeää uppia. Mä oon oppinut, mun jumppi on nyt maksimis. Mä alan tuossa jossain vaiheessa vaihtaa taktiikkaa, kun mä alan pikkuhiljaa kyllästymäänkin jopa tähän taktiikkaan. Vaikka tää onkin ihan toimiva, semmonen semivarma 2 tähtiä. Mutta mä en oikein, onko mä ikinä päässyt vielä oikein kunnolla 3 tähteen tällä. En oikein helposti, ellei se ollut yli joku afkibeissi. Tuolla on laskettu, joo. Tuolla on joku, mutta mä veikkaan, että tääkin oli joku TH11. Mä voitin. Lanasin. Okei. No, mutta anyways. Tuommoinen on tullut lanattua. Mä aloin kyllä katsoa, minkälainen lana se sitten oli. Eikö ei sitten ole ripleitä enää saatavilla. Niin joo, kun se on niin vanha. Joo, no. Kuitenkin se on ollut tämä sama taktiikka. Ja silleen. Bardini on edelleen vain 16. Se ei ole saanut leveliä. Queen, en tiedä onko sekään saanut mullis täällä liikashopissa. Sitten se taisimme hammeroida sen tuossa silloin, mutta mä en tiedä pitäisikö se taas hammeroida. Toisaalta kun mä aion Queen Chargeen mennä tuossa myöhemmin, niin se voisi olla ihan vörtti. Mutta mä toivon myös, että täällä tulisi Book of Heroesia täällä Daily Dealsissa. Että mä voisin sitten Queenia uppia sille. Täällä ei ole mitään upittavaa, niin mulla on noin täydet bonukset täältä. Perkit käytössä 20-20-20. Siitä ei hätää. Niin ja paljon siellä oli nyt tulossa. Eli vielä pitää paljon höökiä, niin saada noin hoidettua. Täällä tarvitaan täällä toisella puolella, niin mulla on nyt menossa tää Battle Machine jo level 27. Eli aletaan olemaan oikeasti silleen tosi lähellä, että viikko pari, niin mä saan sen 6. builderin. Niin kuin sillä nyt tällä hetkellä olisi mitään merkitystä, kun mulla on muutenkin 2 vapaana, mutta anyway, se on sitten ajallaan sitten joskus, kun mä näen TH13, niin siinä alkuvaiheessa nopeuttaa kyllä aivan mukavasti. Ja kyllä tässä myöhemminkin voi tulla sitten, jos aletaan oikein saada resursseja ja näin, niin. Mutta mä oon nyt upannut niin kuin kaikki, mikä on halpaa, niin kuin kaikki trapit. Niin nää on niinku max teho 12, nää airbombit esimerkiksi ja tämmöset, että teho 13 niitä sitten lisää. Ja toi on mun tuoreen Tesla, niin sekin on jo 9 niinku nämä muut. Toi tuoreen Inferno, se on 4 nytten, että siinä nyt on vielä pari levua. Että tekemistä täällä nyt jonkin verran toki on. Vedetään täällä nyt yksi höyki, eli nää on näitä mun perus Full Babe Dragon höökiä, nyt mennään ilman battlemme sinään sitten, ja nää on ihan tämmösiä kivoja joukkojen jakamisia, ja vähän jonkinnäköistä funnelia koittaa yleensä, että tää on nyt aika paha base, mä en saadaankohan edes builder-huolia, siinä on toi Seeking, mikä tuo on, Air Defense, mikä tää nyt on, tää yhtäkkiä katos ton, no joo. Airbomb, niin se on se nimi, ja sitten toi Tesla, ne on noin vierekkäin ja suojelee oikein tosta builder-hoolia, niin tää, että se on käytännössä joko lana, tai sitten se ei ole edes 2 tähtiä, nää on vähän semmosia tapauksia, ja sitten nää Airbomb-hukkia, näin iso levusia, niin nekin vaikuttaa kyllä paljon, ei tästä kyllä tuu, tää on 1 tähden keissi, tää varmaan hävittiin, mutta ei, se on vaan karu totuus, että ei täällä voi aina voittaa, ei lähelläkään, mutta
Niin ei tämä nyt silti täysin luovuttaa kannata, sitä toisella voi mennä pikkasen vielä huonommin kuitenkin, että ei niilläkään aina onnistu, että ei sitä tiedä, vaikka tämä hyökkäys vielä voitetaan, mutta vähän ei ole oikein liikaa uskoa kautta toivoa siihen. Joo, en mä pääse Builder-roolille, mutta 66% siihen se jäi, joo. Jes, eli katsotaan kuinka sillä toisella menee. Niin, tässä näette, tämä voidaan kuitenkin vielä voittaa. No niin, luultavasti taidettiin voittaa, ei silloin enää kuin tuo. Joo, eihän se saa enää sillä kaiket mitään. Voisi saada tuo Airdefu, no ei saanut. Näin, tätä mä just meinasin. Silloin oli aika hullut ruupit kyllä. Silloin oli kyllä, joo. Siinä se nähdään. Ei pidä niinku, nyt ollaan aika korkealla taas täällä Trophys. Mä oon, pelailen aika paljon täällä korkealla. Mutta ottakaa huomioon, täällä korkealla Trophyssä, niin täällä saa paremmin luuttia. Mistä se noin näkeekään? No täällä on noin niinku victory bonus. Tuolla on ollut 180 000 per höki ja täältä, mistä se nyt näkyy? No, ihan sama, mutta se on sitten korkeampi, mitä korkeammalla Trophyssä te ootte, niin sitten korkeampi on toi luutti, mitä saa. Niin käytännössä ei kannata olla täällä alhaalla Trophyssä, että mä en oo kertaakaan täällä tiputtautunut, mä oon vaan koittanut, no siinä sitten tulee niitä häviöputkia välillä, ja siis mäkin oon välillä tippunut, mä seilaan tästä tuollaista 3900-3600 väliä, jopa 3500 välillä. Mulla on vaan tässä iso seilaaminen, se on vaan semmoista tuolla puolella. Tällä puolella kieltämättä tosiaan mä oon pikkasen kyllästynyt tähän höökisysteemiin, mutta tää vaan silleen semi varma ja nyt ei oo tullut opeteltua mitään uusia, niin ollaan menty tällä. Mutta nyt täällä olisi kohta saadaan tuosta 100 pointsia ja tuolta 100 ja sitten tuosta kun me saadaan star-bonusta, niin mennään vetää star-bonusta. Se tarvisi 3 tähteä, eli koitetaan vetää semmonen hööki, että me saataas semmonen lana. Lana-aikahan nyt sitten. Eli käytetään semmonen semi-helppo base. Mun mielestä täältä saatiin ainakin tuoneen, saatiin pirusti lisää pojaa ja saadaan noin pitkälle ja saadaan sieltä runeja. Aivan helekutin paljon, ettei sanoisi. Oliko siinä gold runekin? Oliko siinä rune of gold? Jos oli, niin ai et on siellä. Me voitais uppia, joku sai nää ja sitten me laitetaan uppaantumahan joku, kun eiks mulla Book of Buildingi, kyllä. Mikä me upautetaan? Pitäisikö toi Inferno tuosta vetää sitä? Jotain Airdefua. Vai kenties jopa Inferno, eiku toi Wizard. En tiiä. Vedetähän se Inferno siitä ja... Eli käytetään ensin noin goldit tuolta. Tää nyt vaikka se aita itseäsi, pistetään 13. Se on, onks meillä ensimmäinen 13 aita vasta? No joo, ja käytetään ihan loppuun. Käytetään kaikki goldit täältä nyt, mitä niinku irti saadaan, niin että näin justihinsa, niin... Ei sitä jäisi oikein hirveästi ylimääriä ja sitten tuolla lailla, niin... Lusautettiin ne siitä menemään. Jätetään tuolta tuo Rune of Gold, täydetään meidän goldit, eikös täällä nyt ole kaikki klaassi siellä. Kiitos. Klaassi siellä hoitaa tuota. Joo, onhan nää storeidit kaikki on maks onneet. Ei mitään, villatahan goldit sinne. Kyllä, noinen. Toinenkin maksin perinut, josta puhuttiin siitä sen puuttumista. Klassi laittoi jonkun emoten, mikä mulle ei näy, tai emojin. Ja nyt jäi silti 5200, tai 5 200 000, kun tuon tuolla. Mä voisin oppia tämän, kun tää on vielä tommonen vaihdettava. Jään se sieltä uppimahan. Joo, tuosta olisi käynyt pieni moka edellisen klipin kanssa, että eihän nyt oli mitä oli, mutta mennään tälle all in, tälle ihan pikahyökkäys. Boom, boom, boom. Ja boom, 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 boom. Ja boom, boom, boom. Kaikki noin ja noin ja noin. Kun on nyt hoitaa sen Royal
sitin tuolta mäkehä. Onko mitenkään päin mahdollista? Mitäs Vardenin apilit siinä ja tuohan nuon ja tuolta nuon ja ennen kuin tuolta jytäyttäisi kovinkaan kovasti, niin nuon. Se mä veikkaan, että se oli siinä. Oho, mä jäi toi. Pidän ne tähän tuota jonkin aikaa ja saako hän sieltä enää mitään? Tuokaan ne ylety. Noin, ai. Tuo tekee kyllä pahaa tuo Eagle, tuo 13. Tuo 13 Eagle, se tekee kyllä pahaa. Joo, no mä uskon, että se saatiin nyt hoidettua. Täällä muuten tuo Battle Machine tulee tuosta valmiiksi, niin mä varmaan taas panna näitä seiniä vaan ylöspäin. Taikka, no mulla menee vielä jonkin aikaa, että mä saan eliksiirit, niin mä voin jonkun semmosen, mikä tulee semi nopeasti valmiiksi uppimahan. Esimerkiksi tämän, tuossa menee tommonen 1,5 päivää, niin mä pääsen sitten sieltä Lava Launcherin oppiin, kun tuo on tuolta hoirehtu done, mutta ei nyt sitten saadakaan sitä, ellei me saa jotenkin boostat tuolle. Se on mulla resurssipotionia ja tuosta, niin pannaan resurssipotionia ja palataan tuosta pian astialle, muuhun muuten hyökätähänkin tässä ihan justihin varmaan, kun mulla tuosta menee guardi, niin katsotaan se hyökiikin vielä tuosta. Joo. No joo, täällä on nyt hyökätään. Vähän näyttää, että olisi lanattu, kun kaikki on vedetty matalaksi, mutta eiköhän siellä nyt olisi darkia kerättynä sen verran, ettei kai se nyt sieltä ihan kaikkia vedet, kun vielä tuo resource-boostikin on, niin tai josko me nyt vihdoin saataisiin se tehtävä, mitä tässä nyt vähän tuli mokattua. Ei ihan vielä. Ei paljon tarvisi siis niin darkkitilanne paljon, tai siis lana, että mitä se teki? Se oli teho 13 selvästikin. Sieltä tultiin näköjään Edragoilla. Hyvin samalla nöyki kuin mulla, mutta silloin leveliä parempia kaikki joukot. Ja sitten silloin vain 9 vardeni. Tämä on vähän säälittävää suorastaan, mutta aika nätysti se sieltä tulla tupsauttelee menemään. Siis sen herrot on ihan päin huilua. Nämä on boostattu noin sen joukokki. Se on, tää on joku rush 13 epäilen. Tää on, tai siis aika pahakin rushi. 33 kviini, 21, joo, tää on kyllä niin paha rushi, että tää melkein kiinnostaa katsoa, oliko tää joku, eikö tää sai näin paljon kuitenkin luuttaja. Tää revenge höyki. Kosto. Tää onko mä hyökännyt mihinkään tämmöseen paskaa sitten kuitenkaan. No joo, mutta aivan selvä lana tuli sillä kuitenkin, tuo iso pallo näköjään, sillä oli toimia aika isos roolis tuossa höökissä, onko se mulla antaa jo tonne E-Dragoa. Annetaan sinne E-Dragoa ja voidaanko sinne antaa Freeze. Siellä on Freeze tullut ja heti, siellä olisi tulossa uuttakin. Laitetaan sinne jo uutta tulemaan, sieltä tuli jo uusikin Freeze. Jes, niin ja laitetaan sinne uusi Edrago tulee, jep. No joo. Se oli tosiaan semmonen tilanne, sitten katsotaan se base, eli onko mä tässä hyökännyt. En oo kyllä ihan hetkeen ainakaan siihen hyökännyt, käydä katsoa sen ansarin. Visitataan sen kylää. Ei tää ole niin paha russi, on tää kyllä 11 sen. Teho 11 sen base. Noi joukot sillä nyt on, ne oli boostatut sillä siinä kyllä viimeksi mun mielestä. Tästä sillä on vaan yksi höökitaku ollut 11 lähtien ja se on sillä vetänyt ja rushinut tonne ja se on vaan boostannut ne Labriasta ja sillä on tullut scattershotit tuohon ja näköjään varmaan tulee tuohonkin sitten ja hyvä peisille jotti kuitenkin, että täällä voi olla ihan kova klaani, 14-luvun klaani. Mut on rushi, mutta komiasti lanas, osaa hyökätä, ei siinä. Joko ei sitä saatu ihan vielä tuossa vahingossa tehtyä, palataan. No joo, nyt olis sitten, täällä näitte, puuttuu ton verran, niin eiköhän se nyt jo, no niin, sieltä. Tätä tässä nyt niinku odotettiinkin jo.
aivan tarpeeksi. Me saatiin myös tuo kirja onneksi sieltä, niin saadaan sitten vähän buukkailtua siellä hiroja ylöspäin. Elikkä Kingi, mihin sä oot? Siellä. Se on kyllä joulu alkaa olla mun puolesta ohitte jo pikkuhiljaa ja mennäänpäs Primal Kingiin. Noin, sieltä. Ja se ragee tolla lailla, kun se laitetaan käyttöön. Harmi, kun sillä on nyt miekan sijasta tommonen luu, mutta Elikkä mitä mulla on Kingille nyskineen on nämä. Ihan basicki, Pekka, Jolly King, mikä on kyllä toisaalta mun yksi lemppareista. Mä vaan tykkään tossa kysyä. Tuo on kyllä ihan kiva toi Pekka King. Pekka on nyt mun kuitenkin yksi lempi tommonen. Tää Primal King, tää on kyllä ihan nätti. Ei siinä. Sitä ei päästä mihinkään. On se nätty. Queenin skinit nopeaa, no sinne ei olekaan montaa. Että sinne mulla on nämä, tuo Valkyrie Queen ja Autumn Queen. Tää on kyllä siistiä, kun toi on tollanen tulinen viitta tai tommonen. Mä tykkään tosta kyllä tosi paljon tosta skinistä. Tänne nyt ei olekaan sitten kun tää Party Wardenia tää perus, että sinne ei oo mitään ihmeellistä. Tuo on Party Wardenikin ihan kiva, ettei siinä. Sieltä semmoset, mutta nyt tarvis vähän darkia kerätä, että sais tuolla jos 13K, ei siinä. Kyllä mä otan varmaan Hammer of Heroes ja mä yritän Queenia saada nyt, mä otan sen, mutta mä en käytä sitä vielä. Koska tämän seuraavan levelin mä käytän ennemmin se kirjaan ja sitten mä käytän noin darkit multa pois. Niin joo. Mikä on tosi hyödyllistä, mitä kannattaa tehdä, niin tää triasury kannattaa hommata täyteen ja sitten vasta niinku ottaa ne täältä käyttöön. Että mullakin menee 27K tonne darkia, mä saan sieltä kyllä aika juukelisti darkia sitten. Paljonkos mulla olisi muuten täällä, saat olla 15K. Joo, mähän saan nyt kun mulla on kuitenkin builderikin vapaana, kannattaako mun ottaa täältä? Elikkä mä tarvin, se oli 67K. Tarvin 60K. Niin mä otan täältä 15, 10, se on nyt 25K, 30K. Saadaanko me siltikään muuten? 132 000. Mä otetaan tuolta nuo. Miksi mä laskenut? En mä saa silti. Hyvä, ensin neuvoa. No niin, näin se kuulkaas. Ei kannata heti paukutella. No paljonko... Ai saakeli, ei kyllä hitos. Pitäkää tunkin. Olis tosiaan toi runekin, mutta en mä nyt kyllä runea nyt enää etenkään, kun nuo kaikki paukautettiin tyhjäksi, että mitenkään nyt tellemme sitten pamaata tuosta näillä kaikilla kingi tuosta 40. Sekin olisi kyllä yksi. Voisin kingin laittaa menee. Joo, tehdään muuten tällainen. Katsotaan. Kingi saataisiin 40. Se olisi ihan kiva. Se saa olla siellä uinumassa, miten päin tykkää tahansa. Me turhaan otettiin tuo triasurit 9, koska meillä on nyt tuossa elimääräistä. Me täytetään tuo. Käytettiin se runne. Upitaan täältä näin. Hetkone. Fuck. Minkä mä valmistutin? Okei. Itse asiassa mulle tuli extra armikämppi nyt valmiiksi sieltä. No niin, se nopeutettiin. Se oli täys vahinko kyllä. Mutta no joo. Ei siinä. Semmonen tuli tehtyä, mahtuu nyt yksi armikämppi täällä on vielä upittamana. No joo, se oli täys vahinko. Mä ajattelinkin, että hetkonen muuten, miksi se kysyi gemiä? Ei mulla tullut mieleen, että tää ei onnistukaan, koska mulla meni se ylimääräinen builderi tonne, mutta pamautetaan täältä nyt tämä, anteeksi, jos on liian kaukana mikistä, niin tää queeni täältä valmiiksi kirjalla ja sitten pamautetaan tuosta sille vielä yksi leveli lisää, niin saatiin se 53. Mikä alkaa lähestyä sitten ajan kanssa sitä 65. Mikä se nyt on maksimi tällä 12? En muista. Sen mä tiedän, että matkaa sinne on ja sinne asti mennään. Mun mielestä se on 65. Mutta Queen Charge toimii sitten niin paljon paremmin. Se on
se tekee lämää tuo kviini ihan eri tavalla ja sitten se ei putuakaan ihan niin helposti vahingossa. Niin se oli mun mielestä ihan vörtti vetää näin. Ja no onpa tuo kingikin sitten 40 sitten, kun se tuolta heräilee vajaa viikon päästä. Kattoo viikon päästä niin sanotusti. Mä en saa mitään muutakaan noilla uppaantumahan, mutta onpa mulla toisaalta. Nyt siellä on tota kilipääkin nuo on kauan resurssipotioni käytössä, niin antaa olla. Mun on nyt hyvä päättää tämä video tähän, että Primal Kingi meni heti nukkumaan, kun heräsi. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Mä alan kiittää ja kuittaa tämän videon osalta. Mennään ensi videossa, ei vissiin nähdäänkään. Se olisi moikka, moi, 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 piu, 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 piu.